No niin, me ollaan tässä just havaitsemassa tämmöisiä punaisia tähtiä, tosi kylmiä. Ne on punaisia sen takia, että ne on niin kylmiä ja viileitä tähtiä. Puolitoista vuotta sitten me löydettiin tämä yksi, mikä näkyy tässä ruudullakin, tämä ruskea kääpiö. Ruskea kääpiö pari, ja mielenkiintoista siinä on se, että se on kolmanneksi lähin tähti järjestelmä meidän aurinkokuntaa. Aika uskomatonta, että se löytyi vasta niin kuin puolitoista vuotta sitten. Ja ihan lähiaikoina niin me katsottiin yhtä toista tähteä, joka myöskin löytyi sillä tavalla, että oli infrapunateleskooppi, joka katsoi taivaalle. Se näytti, että joku liikkuu jossakin tuossa lähellä, mutta sitten ei ollut mitään muuta tietoa. Me Saltilta, me itse asiassa nähtiin press release Jenkeistä päivän aikana ja samana iltana otettiin jo otettiin spektriä siitä. Spektri näkyy tuossa, tyypillinen semmoinen hyvin myöhäisen luokan tähti, punainen tähti. Myöhemmin itse asiassa ilmeni, että sekin on kaksoistähti, mutta kaikista uskomattomin juttu siinä oli se, että se menee meistä poispäin semmoista suurin piirtein 90 kilometriä sekunnissa suoraan meistä poispäin. Siinä ei ole paljon sivuttaisliikettä ollenkaan, eli sen täytyy olla meitä lähellä jossakin vaiheessa historiassa. Ja vähän tarkemmin, kun me sitä katsottiin, niin tosiaan ilmeni, että se 70 000 vuotta sitten kävi lähellä aurinkokuntaa, lähempänä kuin mikään muu tunnettu kohde koskaan. Alfa Centauri on 5 valovuoden päässä, tai 4 valovuoden päässä suurin piirtein. Tämä on 0,8 valovuotta, joka tuo sen, no ei sen tietysti planeettoja itsessään niin kovin lähellä ole, mutta se menee Oortin pilven läpi. Oortin pilvi on tämmöinen paikka, missä on triljoonia komeettoja. Ja ajatus on se, että monet tämmöiset maapallon massajoukkotuhot on sen takia tullut, että asteroideja tai komeettoja tulee lähelle. Ja mahdollisesti niitä tulee järjestelmällisesti silloin kun tämä Oortin pilvi jollakin tavalla niin kuin häiriintyy, perturboituu. Eli me mitattiin nyt sitten tosiaankin, mitä sitten tapahtuu, kun tämä tähti menee Oortin pilvin läpi. No, ilmeni, että ei onneksi paljon, koska se meni niin nopeasti ja se on sen verran kevyt, niin ei tullut sitä. Mutta se, että tämmöisiä tähtiä vielä löytyy, parisataa vuotta ollut kuitenkin jo teleskooppeja ja yhtäkkiä löytyy jotakin noin läheltä, joka on käynyt näin lähellä, niin se on aika hurjaa. Että se oli tosiaan niin lähellä, 5 kertaa lähempänä kuin Alfa Centauri, mutta se on himmeä tähti, että se ei näkynyt paljon silmin siinä hetkenä. Ja tähän niin kuin suurin piirtein sama aika, kun ihmiset lähti Afrikasta kävelemään ulos. Että itse asiassa aika jännä yhteensattuma. Mutta se ei näkynyt paljon silmin, paitsi ehkä silloin, kun sillä on tämmöisiä purkauksia. Tämmöisillä myöhäisillä tähdillä on hyvin kirkkaita tähtipurkauksia, että silloin on saattanut olla niin kuin tunteja kerrallaan ehkä paljon silminkin näkyvissä. Mun oma niin kuin tämmönen päällimmäinen tai ison tutkimusalan galaksit, missä ei hirveästi tapahdu mitään ihmiselämän aikana tai edes niin kuin ihmiskunnan elämän aikana, mutta tämmönen niin kuin kakkostutkimusala, katsotaan ruskeita kääpiöitä ja se, että jotakin tosiaan tapahtuu yhtäkkiä reaaliaikaisesti, löytyy joku ja sitten saman tien otetaan spektri ja redusoidaan spektri ja saadaan tulos ja sitten jotakin tämmöistä niin kuin skifi-meininkiä, että hyvänä aika jotakin on mennyt lähellä aurinkokunnan läpi, niin joo, on se aika hienoa. Millainen on tämä kohde, jota te nyt havaitsette? Tällä hetkellä. No samantyyppinen. Me ei itse asiassa vielä tiedetä, koska mä nyt ottamassa spektriä, että muutaman päivän päästä tiedetään enemmän sitten, kun redusoidaan se data, mutta samantyyppinen, eli hyvin punainen ja himmeä tähti, josta ei oikeastaan tiedetä muuta kuin, että se on punainen ja himmeä. Ei tiedetä missä se on, ei tiedetä miten se liikkuu. Että me itse asiassa kymmeniä tai jopa satoja niitä nyt otetaan tämän ohjelman aikana ja tutkitaan niiden niin kuin ruskeiden kääpiöiden atmosfääriä. Tutkitaan tarkemmin, mutta siinä sivussa sitten löytyy myöskin tieto siitä, että missä ne on ja miten ne liikkuu.